Tervetuloa uuteen videoon, jossa kolistellaan meidän joulukuusi, mikä on pihalla. Ja se on... Meidän pitäisi siis kolistella siinä uudessa tähti mukana ja kaikkia. Oho, ja valot, mitkä koira syö. Joo, tervetuloa mukaan! Meillä on tämmöiset valot ulkokäyttöön ja tämmönen tähti. Tarvitaankohan nää rappuset? Varmaan. Kestääköhän se tämmösen? Ainakin Heppo on innoissa. Laitetaan tähti vaikka ensin. Juu. Tähti eka laitetaan. No niin. Niin, me siis käytiin metsästä hakemassa kuusi ja sitten tonne tehtiin reikä maahan ja hakattiin kuusi tuonne maahan kiinni. Niin tää on niinku joulukuusi on ulkona. Tätä voidaan ihailla sit keittiöstä. Niin Juu. Katsotaan illalla sitten lopputulos. niin, on niin kuitenkin ahas toi tupa, että on vähän, joulukuusi on vähän hankala laittaa sisälle. Niin. Mä ajattelin tehdä tällainen ratkaisu. Nyt laitetaan tähti kuuse. Onko se siinä? Katsotaan. Wow. Kyllä se siellä on. Nonni, seuraavaus. Tää on semmonen aika... No niin, sitten katsotaan miltä meidän joulukuusi näyttää. 1, 2, 3, 4. Woo! Wow, okei. Tosiaan lisättiin vielä tollaset isommat pallovalot tohon myöhemmin päivällä, kun meidän oikein loppu vähän kesken nuo pienet valot. Tuli hieno. Joo. Kiitos kun katsoit videoa ja muista laittaa kanavaa ja laittaa kello päälle ja muuta. Yritetään saada se 300 tilaajaa. Ollaan tosi kiitollisia, jos tilaisitte kanavan ja sitten saadaan 300 tilaajaa special täyteen. Kiitos kun katsoit. Moi moi! Moi!